niin, terve terve. Terve terve. Täällä sitä ollaan Ekin kanssa ja... Joo. Me katsottiin tossa justiin formulakauden viimeinen niin. Osakilpailu ja sehän päättyi hienosti. Joo, Bottas voitti. Bottas voitti, joo. Yhdellä kuskin lähti rengas irti, kun ei muista nyt sitä isosta rengasta puutata kiinni. Joo, kyllä kyllä. Sitten ja sitten ensi vuonna jatketaan sitten formuloiden parissa. Niin. Ja ajateltiin tässä tosiaan tehdä tämmönen pieni yhteisvideo nyt teille. Viimeksi meille tuli yhteisvideo silloin, kun se kävi niitä renkaita muuta vaihtamassa. Joo, joo. Siinä tuli vain yksi kömmelys, minun meni vähän väärinpäin ne renkaat. Joo. Taakse olisi pitänyt laittaa kapeammat ja eteen ne ohuemmat, ne paksummat. Niin. Kyllä, kyllä, joo. Eikö vaan olisi toisinpäin, että taakse oli paksumpi ja eteen oli ohuempi? Joo, nimenomaan eteen ne paksummat, joo. Joo. Mutta ihan hyvin siitä selvittiin. Joo. Nyt näitä YouTube-videoita ei tehdäkään puhelimella, vaan tehdään tällä videokameralla. Mitäs muuten Eki on mieltä tästä mun hankinnasta? On se ihan hyödyllinen. Et sekin just sanon, että sinullakin on aikeissa niin hommata tommonen samanlainen kuin minun. Minä ajattelin ja nyt pitää ostaa se kolmi jalka vielä. Niin... Joo. Tosiaan niin en minä kyllä rupea mihinkään kauppaan lähteä kuvaamaan, kun... huomannut, kun Pasi Viherauha enää käy kaupalla kuvaamassa, niin vartija rupeaa muistuttamaan heti. Niinhän se rupeaa, joo. Niin. Niinhän se rupeaa, joo. Joo. Mä voitais tässä vähän kertoa, kun me käytiin aika hienossa konsertissa tuossa viime viikon perjantaina. Niin, käytiin tuossa kulttuuritalolla, käytiin tuossa Karelia-salissa. Tai se oli kyllä, onko se Imatran... Niin, kulttuuritalo Virta. Niin. Käytiin siellä. Käytiin niin... siinä, niin siellä oli tämä Tuure Kilpeläinen, oli Kaipo Karavaani. Oli. Kyllä. Ja oli ihan... Tosi hyvä. Että... Loppuun myyty jo. Oli jo loppuun myyty ja oli. Kaikki hittibiisit tuli. Oli. Kaikki hittibiisit tuli ja... Ja sit tiistaina pitäis lähteä kattoo jääkiekkoa. Lappeenrannan kisapuistoon, joo. Joo ja sitten ois niinku... Ja sitten tässähän on pikkujoulu ja ei ole mitäänkin niin on. Juhlaa edessä. Ja se on vajaa kuukausi, niin vietetään joulua. Oh. Tää vuosi on mennyt nopeasti ja tapahtumarikas vuosihan tää on, niin on. Ollut. Et siinä on sattunut vaikka mitään. Niin on. Käytiin monenlaisissa tapahtumissa, että oli Lahden MM-hiihto ja oli niin Itä-Länttä, oli Imatra-ajo. Ja... Niin oli. Sitten oli sitä kesäleiriä. Minähän siinä yhdessä videossa kävin läpi vähän näitä vuosia. Niin mikäs näistä tapahtumista, mitä nyt oli, niin mikäs siinä oli se kohokohta? Oliko se Lahden MM-hiihot ja Mertaranta? No se oli kyllä ihan hyvä elämys siellä Lahdessa. Minun mielestä vaan väärään kurkkuun mennään kahvit, se heitti vitsillä sen, että nyt pistetään se vanha dieselveturi puksuttamaan. Kyllä kyllä joo. Ja... Kyllä, muista se Itä-Länsikin oli hieno, kun näki Sauli Niinistön ja Mertaranta oli sielläkin. Ja... Oli. Ja kyllähän ne Imatra-ajotkin on tietysti, että pitää katsoa nyt. Nythän meillä on ensi kesänä suunnitelmissa lähteä katsoa ne Imatra-ajot. Niin ois. Ajot, että varmaan se yksi kesä jäi kyllä välistä siellä Itällä se peli, koska silloin satoi vettä. Ja... Niin oli joo. Niin oli joo, että nyt tää ensi vuosi ei ole niin tapahtumarikas kuin mitä oli tää päättynyt vuosi, mutta Niin. Mutta kuitenkin niin ihan semmonen mukava, mukava olon. Täällä tänään on vähän talven tuntua, tossa teli lunta. Joo, niin sato. Että tossa märkää lunta, se on nollossa katolle. Me tultiin tossa kahden pintaa tänne minun luokse, että tossa... Käytiin vähän kisaa evästä hakemassa niin just. Ennen formulakisaa ja nyt sitten niin katsottiin se kisa ja
Ja tota, se ihan mielenkiintoinen kausi ja kaiken ja sitähän voidaan sitten, me just tuossa mietittiin, että sitten tuossa joulukuun 15. päivä, niin silloinhan siellä tuut seuraava joo. kerran. Joo. Silloin me katsotaan vähän maastohiihtoa ja silloin siellä taas parturoi. Tämä oli tarkoitus, että se olisi tänään ajanut muutukaan, mutta sitten se itse päädyit siihen, että sen kerkee vielä ennen. Niin, kerkee. Ennen joulua tuossa. Että tota, se on ihan mielenkiintoista. Ja... on. Ja täytyy sanoa sen verran, että kun joku oli tuota pyytänyt sitä, että olisi pitänyt tehdä se kämppäesittely, niin en kyllä vitti tehdä, että siitä voi tulla vähän, tai se ei nyt onni, se ei onnistu, että se on, me ei haluta kertoa näitä asioita, mutta sen verran me voi kertoa, että tässä meidän talossa niin on uudet hissit nyt, että niin. silloin kun me tein sitä yhtä videoa, niin siellähän poraitiin ja tehtiin vaikka mitään, mutta nyt se hissiremontti on sitten valmis. Kyllä. Sitten valmis. Joo. Ja tota... Joo, se on... se on vaan nytte talvi aika. Saa vaan nähdä, tuleeko meidän millainen talvi, että saadaanko sitä lunta vai saadaanko me minkälainen talvi sitten. Niinpä. Kun tässä välillä on lunta ja välillä ei ja sitten saa nähdä. Niin. No, itsenäisyyspäivä on muuten kohta, se on iso juhla. No, se on, ei ensi vaan seuraavan viikon keskiviikkona Suomi 100 vuotta. Suomi 100 vuotta, niin tota, se on kyllä ihan niinku, se on ihan kyllä niinku uskomattoman hieno. Niin. Hienoa ja. Kyllä. Taas on sitä linnanjuhlia, katsellaan, kun Niinistö siellä vieraita kättelee. Niinistöllähän tulee nyt lapsi. Niin tulee. Joo, ne saa sen lapsen, että... Olikohan se ensi vuonna vissiin taisi tulla se lasten? Niin, se taisi olla jo jotain sitä luokkaa, että tuota. Kyllä. Tota, joo, se on... Joo, ensi vuonna tosiaan ei ole niin paljon näitä menoja, että ne on kaikki siinä kesällä sitten nämä meidän... Niin taisi olla jo. Menot, että kesäleirit ja sitten se Imadra-ajot. Ja joo. Kyllä Imadra-yötkin varmaan tulee sitten ja tota... Mut se tosiaan, että näin, ja sit varmaan tapahtumavideoista, niin seuraava kerran tulee, kun vuosi vaihtuu Imadrakoskella, niin meillä on tarkoitus, että lähdetään vuodenvaihteessa niin on, katsomaan se ilotulitus. Se patuahan valmistuu nyt sen. Niin, sen pitäisi valmistua, että katsotaan nyt, onko siellä sitä ilotulitusta sitten tulossa. Voi olla, että ne tota on. On ja tuot. Ihan mielenkiintoinen. Joo. Juttu, että. Kiitos muuten kaikille uusille tilaajille. Mulla tilaajamäärä on nyt 73 tällä hetkellä. En tiedä, onko se nyt sitten tämän, kun on tää uusi kamera, niin onko se sen ansiota niin. Vai mitään, mutta kiitos vaan kaikille. Minullekin oli tullut 127 tilaajia yhteensä. Joo, kiitos vaan kaikille. Mä oon vaan huomannut, että osa näistä tilaajista on semmosia, että ne ei tee itse videoita. Niin, taitaa olla joo. Että siellä ei ole muutamilla videoita ollenkaan, mutta niin. Ihan mukavaa on. Ja niin. Tota, se on mullakin, niin... No, tossa justiin oliks se perjantaina, niin tota, tuli 2 vuotta siitä, kun minä muutin tähän asuntoon. Niin oli. Niin oli. No, sekin oli silloin. Niin oli. Muuttohommissa, kun me tähän muutin. Kyllä. Muutin, että ihan... Marraskuun puoltahan se oli. Niin oli, marraskuun 24. päivä oli, kun tuli tuo muuttohommani. Joo. Tää on vähän masentavaa, kun on niin pimeetä, niin ei taho
ei taho herätä, et senkin takia sekin varmaan just haukattelet, kun on niin turkasen pimeitä, sen takia miekin laitoin jo sähkökynttelikön tonne ikkunalle ja varmaan jossain vaiheessa vedän sitten joulukoristeita, kun menen sitten tonne joulunviettoa vähän muualle, mutta ei siinä mitään. Voidaanhan mä vaikka silloin joulukuun 15. päivä, kun tehdään ja yhteisvideota, niin voidaanhan mä silloin vaikka jotain, joku tuotetesti kattoo. Että limsa on testattu ja katsotaan, mutta katsotaan, jos keksittäisiin joku semmoinen tuotetesti, mitä voitais... No minäkin tässä miettinyt jotain tuotetestivideo tehdä, mutta ei ole nyt vaan sattunut sellainen tuote, joku uusi tuote ei ole sattunut kuville. Niinpä joo. Ja sitten onhan se, se on vaan niin, että ei viitti joutavan päiväisiä puhua tänne YouTubeen. Et, se oli ihan limsasta, mitä tein silloin. Niin teit, joo. Kolosti sen ja sitten minä extempore huomasin, että hitto, minä voisin tästä tehdä. Joo, ja se taitaa vielä olla niin, että sitä limsaa ei enää ainakaan kaikissa kaupoissa enää edes myynnissä. Ei, se oli rajoitettu erää. Joo, niin oli joo. Ja ihan silleen mielenkiintoista, mut... Niin, tässä pitää mainita sen verran, siis että meillähän on aina on näitä tämmösiä kisakatsomoita, että katsotaan formuloita, sitten muutama, tai noita maastohiihtokisoja, ja sitten jos vaan aikataulut sopii, niin katsotaan niitä jääkiekko-pelejä, että sieltä niinku maastohiidossa ja jääkiekossa, ja nythän noita maastohiihtokisoja, niitä alkaa tulla, niin niitä on käytännössä joka viikonloppu, mutta kaikki viikonloput on sitten silleen, että sieltä välttämättä pääset tai muuta, mutta kyllä mä niitä nyt tässä tehdään, niitä nyt on tähän kasattu tälleen niin kuin pieni porukka, ja jossain vaiheessa on sekin varmaan hommaat sen C-More-paketin, mistä näkisi sitten formuloita ja näitä. Joo. Näitä, että kyllä. Kyllähän toi ihan hienoa, tai siis silleen huikeeta on, että saadaan noita seurata, mutta se on vaan tuo, ei ilmaiskanavilla voi näyttää, kun ne on ne oikeudet niin jumalattomaa. Kalliita nykyisin, niin se, että se on vaan niinku se, että ei niinku jaksa, ei niinku pysty näyttämään, mutta tää on nyt tämmönen tilanne. Ja tossa justiin viime viikolla todettiin, että Suomen huutokauppa keisarikin saa jatkoa. Niin saa, tulee 8. tuotantokausi. Joo, ja sitähän sehän uudistuu. Se siis ei sarja uudistu, mutta sinne tulee niinku uusia näitä jotain hahmoja. Mitä siellä oli, talonmiestä ja jotain? Niin oli, ja sitten siellä oli tämä järjestysvalvoja. Niin oli joo, järjestyksen valvoja oli kanssa joo. Mikä on sitten kans siellä. Niin. Ja sitä odotellaan tietysti. Ja kyllä... Et kyllähän tässä tapahtumia on sun muuta. Niin. Mitä se jos näet muuten tuolla aikaisemmin, että siellä kohta sit perjantaina jo liukkautta, että siellä lensit nuri. Joo, me lentäsi lipat. Joo, pitää olla tarkkana nyt kun kulkee, niin. Täälläkin on ollut. Täälläkin on tosiaan ollut nyt vähän tämmöstä keliä, ettei tiedä välillä mitä on ja muuta, mutta ihan varovaisesti kun kulkee tuolla, niin ei siinä ole silleen mitään, että saa nyt nähdä mitä tässä on nyt sitten. Että. Se tarvii, kun lumi menee vähän nuoskaseksi, niin se on heti niin märkä. Niinhän se on joo, Ja, ja sitten sitten kun siellä on muutama asti pakkasta, niin sitten se on se lumi ihan semmoista sopivaa. Niinhän se on joo, ja sitten se on kuitenkin silleen, että jos se on niinku märkää lunta, niin sehän on raskasta työntää, mutta heti sitten jos on niinku pakkaslunta, niin se on paljon
paljon kevyempää, kevyempää työntää ja sekin on tota, lumitöitä tehnyt, niin kyllä se varmaan semmoinen pakkaslumi on helpompi työntää. Niin, viime talvekin tuli työnnetty sitä lunta aika paljon. Mm. Niin olihan sun nytkin töitä niin paljon, että sun on vähän noita ylityötunteja. Niin on, joo tuota ne. Mm. Ja nyt sitten tässä kohtaa niin on sanottava se, että kannattaa ottaa se flunssapiikki. Miekin ottaa sen nyt 30. päivä sen flunssarokotuksen, mikä nyt on. Niin se kannattaa nyt ottaa, koska sitä on liikkeellä. Moni kaveri on valittanut, että on flunssassa, niin minä otan 30. päivä, otan sen piikin. Piikin, että se on ihan kyllä loistavaa. Se on ihan kyllä hyvää. Ja antelee niitä piikkejä. Mm, niin ne jakelee joo. Mm. Niin ne jakelee niitä tota, piikkejä ja rokottelee. Ja kyllä pistävät niitä sitten tossa, ettei siinä... Niin. Ei siinä silleen ole mitenkään. Niin. Tai silleen mitään. Et. Mekin kun on saanut sen influenssapiikki, niin hyvin harvoin me on ollut kipeänä. Mm, kyllä. Sekin johtuu siitä, kun me on aika paljon ulkona ollut töissä. Niin. Niinpä. Joo, ja sitten, eikö sinulla kerran käynyt niin, kun sinä sait sen flunssapiikin, niin sinulle tuli kuume sen jälkeen? Tuli, minä sain sen sika-influenssapiikin, niin silloin pamahti 40 astetta. Joo, joillekin se tekee se piikki sen, että se antaa sen, tai nostaa kuumeen. Joo. Sen jälkeen se ei ole tehnyt tuo ilmassa. Joo, ja sitten sehän on tuttu reaktio, että kun se pistetään se piikki, niin käsi on vähän kipeä. Mm. Mutta se on ihan luonnollista. Luonnollista. Ja. Mm. Nyt joulukatuja avataan. Mm. Eilen avattiin Imatrakoskella. Mm. Meinasin mennä, mutta sitten kun satoi vettä, niin en viittinyt lähteä sinne vesisateeseen. Ja tota, kyllähän sitä jännätään, että saadaanko sitä lunta vai ei. Siis minä toivoisin silleen, että tulisi vähän lunta ja vähän pakkasta, mutta ei silleen niin kuin, että hirvittävästi. Että kyllä se lumi jotenkin kuuluu tähän jouluun sitten kuitenkin. Niin. Joo. Et nyt sitten seuraavaksi niin minä tuun tekemään, kunhan kaivan vähän faktatietoja, niin teen tuosta F1-kaudesta semmoisen yhteenvedon, minkälaisena mie sen näen ja tota. Niin. Ja sit tosiaan niin me tehdään näitä yhteisvideoita sinun kanssa, että joo. Et kohan nyt te vaan saatiin tämmönen. Eikä ne on nyt vähän aikaa itse tehnyt videota, kun ei ole nyt oikein aiheita. Joo, ei sitä viitti tehdä ja mullakin on ollut nyt niin hirveä kiirettä tuolla työpaikalla, että tota, mulla olisi paljon semmosia aiheita, mitä, tai uusia aiheita, mutta se on sit vaan vähän, että tota, miten sen pystyy toteuttamaan. Et nuokin nuo muutamat, mitä me nyt tein, niin ne oli tommosia tota, tuli vaan tolleen niinku mieleen, että vois tehdä. Niinku se, että esittelin sen, että miten se CD tai DVD-levy muodostetaan, niin sekin oli ihan niinpä hyvä. Niin. Hyvä juttu, että tota, siinä mielessä niin ihan mielenkiintoista. Mm. Mutta pannaan tässä terkkuja kaikille tilaajille ja tota, joo. Tässä oli nyt tämmönen pieni rento video tähän sunnuntaihin, että vähän vaan tämmöstä jutustelua ja vähän kun kerran nyt sattu tulemaan tämmönen, niin ajateltiin tehdä, mutta me palataan sitten joulukuun puolessa välissä ääni, niin katsotaan tuleeko tuotetestiä vai mitään, mutta ei muuta kuin hyvää alkavaa viikkoa kaikille. Yes. Morjens.